nyt tulee uuden videon pariin. Tässä videossa me etsitään suklaamunia. No niin, eli sitten siinä on jotain ihmeellisiä vihjeitä. Eli Tarja mummu lähetti paketin, jossa oli aika paljon pääsiäismunia. Ja minä päätin kekseliäänä ihmisenä piilottaa ne. Ja tässä on ensimmäinen vihje. Tuon vihjeen löytö on ilo. Se löytyy sieltä, missä on lelu ja ainakin kilo. Aha, tuossa on Ronjalle tuo kori. Eli, tuossa mitä vihje mukaan varmaan? Ai, joo, sä voit laittaa sen sinne. Leluja, no leluja löytyy ainakin. No ainakin mun huoneesta. Olisiko se jossain tuolla päin, koska tuolla ainakin aika paljon. No niin. Yes, näyttäkääpäs vihjettä. Mitä? Voi vitsi. Tää on vielä munakin kokonaan rikki. Mut jaetaan sitten lopuksi ne munat, että kumpi se on se. Mitä siinä lukee? Jos haluat vihjeitä lisää löytää, kurkista kaappiin, jossa ei sula jää. Hei, jääkaappi! Kyllä jää sulaa jääkaapissa. Mutta missä ei sulaa jää? Sä voit laittaa sen tänne koriin sen. Ai joo, ei tämä koko pussi. Joo, laita vaan koko pussi. Sitä keskeltä kun vedät, niin sitten se onkin. Kyllä se on heti sitten, kun... Ei se ole minkään alla. Se on siinä heti sitten, kun ettei se... Ei se ole siinä, koska se ei näkynyt heti. Kelpaa sitä toista. Tää on ihan jäinen, voita. Toi tuntuu ihan jääkimpoilta. Hyvä, se ei aika hajuu. Se on ihan niin kuin se olisi joku jääkimpoilta. Miksi katitaan mun aina tätä pois? Seuraavasta vinkistä älä huoli, se löytyy sieltä missä on keittiön tuoli. Aha, eli tää oli jossain tuolilla. Täällä! Olipa selissä. Missä se toinen vihje on, mikä me löytti ennen nyt tätä? Ai tätä. Se on täällä. Joo. Tokasti vihje. Hypin lailla sammakon sinne, missä paikka haarukkaan on. Pitäks me oikeesti hyppiä? Rodia, missä on haarukoita? Sokea! Mitä haarukoita? Etkö te? Oi voi. Suunnista sinne, missä ryöppyä vesi ja äitikin siellä hiuksessa pesi. Mä ajattelin, että se on tuollahan alla. Siinäkö mä hiukset pesin?
Mietti. Seuraava paikka ei hyvälle tuoksu. Sieltä löytyi likainen paita ja housu. Pitäisikö? Täältä. No niin. Yes. Kuka muuta me ollaan löydetty? Mä en ole laskenut. Tämäpä vihje löytyy paikasta, jonne voit lenkkarit potkaista. Aha. Veikka, se on joku kenkä teille, koska lenkkarit. Mm. Eikö se ole täältä? No niin. Nyt sä löysit. Kuinka monta me ollaan löydetty, äiti? Aika monta. En ole laskenut. En mäkään. En mäkään. Etkö? Mut kori on melkein jo täynnä. Alkaako jo väsyttää? Vihe löytyy sieltä, missä unta näet. Mua ei kyllä väsytä, mutta... Hei! Lisävihje oli tuossa kortissa. Mitä? Missä kortissa? No siinä äskeisessä kortissa. Minkälainen sänky on? Siinä kerros sänky. Nyt on jahti päättymässä. Vika vihe löytyy tässä. Sauvan tyyny, pehmoinen aarte löydät alta. Mä sain 8. No nyt on 9. Älä laita Ronia nyt niitä sinne. Kato, kun mä jään tarkoitus pitää nyt. No niin, tässä on kaikki. 11. Okei, okay, sitten on vaahtokarkis. Joo. Eli jakakaapas nyt sit. Tää voisi olla mulle. Tää on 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 mulle. Hetkinen! Pitäis meidän puolittaa se? Vaikka. Okei, okay, ja sit nää on kumpi. Mä otan tän. Ja sitten vielä pussi. Tämä on nyt. Tää jäinen. Tää on nyt kylmä. Tää on kuuma niin. Hei hei, kiitoksia, kun katsoitte videon. Ja heippa.